Minkälaisia kommentteja? Se oli teknisesti ihan mielettömän hienosti tehty. Että toivottavasti tyypit saa tuolta alalta palkkaa ja duunia. Se oli aika freesi ja freesi uuden näköinen animaatioelokuva, joka kivasti niin kun, ehkä yhdistää tämmöistä sarjakuvamaailmaa. Et se tuntui niin kuin, mä vähän mietin alusta, onko tämä animaatio vai mikä tämä on. Mun mielestä se oli ehkä sarjakuvaelokuva niin kuin nimen itseisarvossa. Et se oli mun mielestä tavallaan aika freesi ja uusi konsepti. No musta niin kuin hieno elokuvallinen kokeilu. Todella mielenkiintoinen. Siis on oikeasti siis se on ihan musta vangitseva siinä, että se on niin oma luokkansa. No siis elokuvassa oli musta hyvä se tavallaan, miten siinä kommentoitiin, niin kuin, mitä markkinavoimat pystyy tekemään ja kaikkea se. Tykkäsin niistä visuaalisesti ilmeisesti tosi kovasti äänestä. Juonen kohdalla sitten väliin jäi miettiä, että mihin tässä pyritään. Se jäi vähän epäselväksi minulle pari kertaa. No ensinnäkin mä en ole ikinä nähnyt sellaista elokuvaa. Ja sehän oli fantastista, että ei ole ikinä nähnyt sellaista elokuvaa. Aluksi oli tietysti, että mitä tää on. Että menin sillä lailla niin kuin hetki, että pääsi siihen messiin. Mutta se käsikirjoitus oli ihan mahtava. Ja se dialogi ja kaikki, se oli jotenkin ihan törkeen hyvä. Se oli musta niin kuin parasta siinä. Kyllä se oli paljon, siis olihan se visuaalisesti kiinnostava ja erikoinen. Mutta kun mun mielestä ihan kaikista parasta oli kaikki ne läpät.